Ukrainan sodan on sanottu muuttuneen veriseksi kulutussodaksi, jossa merkitystä on vain osapuolten käytettävissä olevilla voimavaroilla. Miltä näyttää lähitulevaisuuden tilanne ja voiko sodassa tulla jonkinlainen yllättävä käänne? Tähän vastaamassa on ulkopoliittisen instituutin vieraileva tutkija Antti Pihlajamaa. Niin, tuolla Sveitsin Birkenstockissa pidettiin nyt viikonloppuna kansainvälinen rauhankokous Ukrainan sotaan liittyen ja siellä sen loppujulkilausuman allekirjoitti 80 maata, että siellä oli aika korkeatasoinen edustus ympäri maailmaa ja paljon valtionjohtajia, mutta ulkopoliittisen instituutin vierailu ja tutkija Antti Pihlajamaa, jäikö tästä kokouksesta mitään konkreettista käteen vai jäikö se enemmän tällaiseksi symboliseksi rauhankokoukseksi? No tietysti jos tämmöistä rauhan prosessia ajattelee tai rauhan hieromista, niin se on varmasti pitkä prosessi, että yksittäinen kokous sellaisenaan on enemmänkin lähtölaukaus kuin sitten mikään semmoinen, mistä ehkä olisi voinut odottaakaan kauhean pitkälle meneviä lopputuloksia. Että se, mikä tuossa kokouksessa musta huomionarvosta oli se, että kuitenkin, niin kuin sanoit, osanottoja joukko oli aika laaja, aika kattava otos eri maista ja siinä mielessä niin kuin se kyllä niin kuin tavallaan legitimoi sitä Ukrainan näkökulmaa tähän rauhan tunnusteluihin ja taas sitten se Venäjän näkökulma, niin sille ainakin julkisesti on tällä erää ollut vähemmän tukea, mutta samaan aikaan tietysti niin, että ehkä tämän yksittäisen kokouksen perusteella me ei vielä voida kovin pitkälle meneviä johtopäätöksiä tehdä siitä, että kuinka sitoutuneita nämä eri maat tähän Sveitsissä aloitettuun tai käynnisteltyyn prosessiin on. Ja Kiinahan oli poissa tästä. Kiina oli poissa, joka tietysti on tärkeä toimija tässä suhteessa, niin se on tietysti varmasti semmoinen niin kuin miinusmerkki tälle kokoukselle. Niin presidentti Stubb kommentoi tämän kokouksen jälkeen, että paine kasvaa ihan selvästi Venäjää kohtaan ja että diplomatia olisi tuotu ikään kuin sodan rinnalle keinon ratkaista konfliktia. Ja hän sanoi, että nyt vain toivotaan sitä, että Kiina jatkaa paineen antamista. Eli ilmeisesti tässä niin kuin prosessin taustalla on kuitenkin tämä toive, että se luo jatkuvasti lisää painetta Venäjälle ja sitten jos Kiina saadaan jossain vaiheessa mukaan, niin ehkä sillä olisi joku ratkaiseva merkitys sitten tämän kannalta. Kiina voisi olla tässä varmasti keskeinen toimija, mutta nyt tähän mennessähän Kiinalla on ollut myös omia aloitteita tämän rauhan edellytysten suhteen ja miten hyvin ne sitten kättelee tämän Sveitsin kokouksen näkökulmien kanssa, niin se on toinen kysymys. Ja toki sitten vähän ehkä kyyninen näkökulma on se, että mikä lopulta on Kiinan halu ja intressi tavallaan liata kätensä tämän konfliktin ratkaisuun. Et tavallaan voi reaalipoliittisesti ajatella niinkin, että Kiinalle voi niin kuin sopia sekin, että Yhdysvallat ja länsi on kiinni tässä, tai heidän huomio kohdistuu Venäjään, taas sitten Kiinan omat intressit. Niille ehkä jää tavallaan paremmin tilaa tässä yhtälössä. Aivan, että tavallaan Venäjän tappio olisi tai Kiina voi katsoa, että se olisi tappio myös Kiinalle, eli ikään kuin, että Kiinalla on intressi ehkä just pitää tämä joko nykyisellään tai sitten, että se olisi suotuisa rauha Venäjän kannalta. No, tämä on yksi näkökulma ja tietysti niin kuin asetelmat voi muuttua ja se, miten Kiinan johdossa nyt tätä lopulta tulkitaan, niin sitten on ehkä vaikea arvioida, että Kiina varmaan mielellään pysyttelee ainakin ulospäin aika neutraalina toimijana ja välttää ehkä niin kuin ottamasta ihan kovin jyrkkää kantaa tähän tilanteeseen. Aivan. Niin, tämän sodan on sanottu muuttuneen kulutussodaksi, eli siinä sitten ratkaisevaa olisi pelkästään ikään kuin nämä osapuolten voimavarat miesvoiman tai vaikka tykistöammusten suhteen. Eli eikö ehkä huolena sit ole, että tällaisessa kulutussodassa niin etulyöntiasema voisi olla Venäjällä vai että tavallaan se, että miten rullaako tämä sota nyt, onko todennäköisintä, että se rullaa omalla painollaan eteenpäin kulutussotana vai onko mahdollista, että tässä saattaisi käydä jotain ikään kuin yllättävää vaikka niin kuin toisen osapuolen, vaikka Venäjän romahdus tai tällaista, että osa asiantuntijoista on arvioinut, että Venäjän kalusta voisi olla, vaikka siellä on teollisuutta käynnistelty, että vuoden 2025 aikana ehkä voisi siellä vähän tulla lisävaikeuksia, että onko tällainen mahdollista tai onko sitä vaan mahdoton arvioida tässä vaiheessa? No mitään semmoista äkillistä romahdusta puolin tai toisin, se tuntuu mun nähdäkseni epätodennäköiseltä, että Ukrainalla nyt ainakin tuo Yhdysvaltain apupaketti turvaa tulevat kuukaudet.
ja taas sitten Venäjällä, niin kuin sanoit, niin oma teollisuus on se, mistä, mikä tuota niin, ja omat varastot myös tuottaa materiaalia, ja jos sitten se materiaali alkaa ehtyä, niin ehkä se on enemmänkin semmoista niin kuin vähittäistä näivettymistä luonteeltaan kuin äkillistä niin aivan romahdusta. Mutta mitä tulee tähän niin kuin sodan dynamiikkaan, niin se on totta, että tämä on ollut luonteeltaan tämmöistä nimenomaan kulutussotaa jo kuukausia, oikeastaan tavallaan melkein jo vuosia, ja se, että se tavallaan sodan dynamiikka tai perusluonne sitä muuttuisi, niin se vaatisi ehkä sitten materiaalin lisäksi jotain muun kaltaista semmoista niin kuin sysäystä. Onko se sitten joku että jompikumpi osapuoli kykenisi operaatio taidollisesti johonkin aloitteen tempaamiseen tai muuhun, mutta sellainen on tässä nykytilanteessa todella vaikeaa, koska taistelukenttä on hirveän läpinäkyvä, eli molemmat osapuolet tietää aika tarkkaan, mitä toinen tekee. Lennäkin avulla. Kyllä, joo. Muun muassa. Ja tähän tavallaan toisen tekemiin aloitteisiin sitten myös pystytään aika nopeasti reagoimaan. Totta. Vuosi sittenhän nähtiin tämä yllätys, niin kuin Wagner-kapina, eli ikään kuin tällaisia poliittisia yllätyksiä tai sen tyylisiä, että ne ei mahdottomia ole, mutta ehkä epätodennäköisiä. Niin kuin. Joo, just näin, että semmoiset, mitä vaikkapa syksyllä 2022 nähtiin, Ukrainan nopea eteneminen tuolla Harkovan suunnalla, niin sen tyyppisiä nopeita käänteitä on niin kuin vaikea nähdä tulevaksi ainakaan tässä lyhyellä aikavälillä, mutta tietysti vain se sodan sumu tässä myös niin kuin jollakin tavalla peittää meidän näkymää, että aivan. ihan niin kuin vuorenvarmoja ennustuksia on myös vaikea tehdä. Aivan. Eikö tämä ehkä, jos miettii ihan tätä niin kuin kesän tai lähitulevaisuuden näkymiä, niin ilmeisesti tämä Venäjän, siitä oli huoli tästä Harkovan alueen hyökkäyksestä, että se näytti aluksi vähän huolestuttavalta Ukrainan kannalta, mutta ilmeisesti se on nyt vähän niin kuin hyytynyt, että luuletko, että aiemmin keväällä oli Ukrainastahan arvioita, että Venäjällä tulisi jonkinlainen mahdollisesti kesähyökkäys tai näin, mutta näyttää kuitenkin todennäköisemmältä, että jatkuu niin kuin kesän läpi niin tällaisena ilman tällaisia suuria yllätyksiä. No joo, tämä Harkovan suunta nyt ensinnäkin näyttää siltä, että se ei Venäjä siellä nyt kykene mihinkään laajempaan menestykseen, tai se mitä he siellä nyt on yrittänyt, oliko sen tavoitteena sitten jonkinlainen sitovan hyökkäyksen luominen tai mikä olikaan, mutta tilanne on nyt jossain määrin ainakin vakiintunut, että ei Venäjällä näytä olevan siellä kykyä mihinkään läpimurtoon, ja voinee olettaa, että painopiste varmaan hyökkäyksellä tulee olemaan täällä niin kuin Donetskin, Luhanskin alueella kesän ja tulevan syksyn aikana. Venäjän tietysti poliittiset tavoitteet on ennen kaikkea näiden neljän maakunnan valtaaminen, jotka he on julistanut itsensä kuuluvaksi, ja varmaan näihin alueisiin keskittyy, mutta se, että kykeneekö hekään mihinkään tämmöiseen niin kuin aloitteen tempaamiseen taistelukentällä, niin kyllä se vaikuttaa siltä, että enemmän on kyse tämmöisestä hyvin hitaasta, tappioita tuottavasta ja Venäjän kannalta kuluttavasta etenemisestä. Aivan. Antti Pihlajumaa, kiitos haastattelusta. Kiitoksia.